Tuomas Grönman, urheilupsykologi. Jos sä valitsisit jonkun ykkösjutun valmentajille viestitettäväksi psyykkisestä valmennuksesta näkökulmasta, niin mitä sä haluaisit sanoa? No kyllä mä haluaisin sen, että valmentajat keskittyisivät siihen, että miten ne saisivat sen sisäisen liekin urheilijalla palaamaan. Se sisäsyntyinen motivaatio, koska jos urheilijan sisäsyntyisesti motivoitunut, niin silloin on paljon helpompi opettaa lajitaitoja, elämänhallinnan taitoja. Kaikki me tarvitaan, kun se on ensin motivoitunut. Ja sitten me tiedetään se, siis psykologian tiede tietää, että jos ihmisen 3 perustarvetta on yhteenkuuluvuuden tunne, autonomian tunne ja pystyvyyden tunne, jos nämä 3 tunnetta ja tarvetta niin tyydyttyy siinä toiminnassa, eli siinä urheilussa, jos valmentaja pystyy luomaan semmoiset ympäristöt sinne, että urheilijan yhteenkuuluvuuden tunteen tarve, autonomian tunteen tarve ja pystyvyyden tarve tyydyttyy, niin silloin urheilija motivoituu sisäsyntyisesti siitä urheilusta. Eli hän haluaa tulla sinne ilman mitään paljon. Hän haluaa tulla itsensä sen toiminnan takia, sen takia, että nämä 3 tarvetta tyydyttyy. Eli valmentaja pitäisi miettiä, että miten mä voin tehdä konkreettisia keinoja, tekoja. Esimerkiksi yhteenkuuluvuuden tunne on helppo, jos on joukkuelaji, tai ihan vaikka yksilöurheilija jossain uimaseurassa tai missä vaan luoda semmoisia ympäristöjä arvoja siihen yhteisöön, että sä haluat kuulua siihen. Urheilija haluaa identifioitua tähän ryhmään. Yhteenkuuluvuuden tunteen tarve tyydyttyy. Autonomian tunne, osallistuta urheilijan mukaan siihen prosessiin, näytä miten harjoittelu on tuottanut tulosta, että hän on niin kuin sen oman tekemisen herra, on niin kuin kuskin paikalla, se tunne tulee urheilijalle, ja silloin hän motivoituu siitä toiminnasta. Se autonomian tunne tyydyttyy, se tarve kokea sitä. Ja sitten pystyvyyden tunne, ehkä tärkein, kansankielellä itseluottamus, että urheilija kokee, että hän on hyvä siinä, mitä hän ikinä tekeekin, niin ihminen haluaa tehdä sitä, missä on hyvä. Se on ihan päiväselvä asia. Eli että ei olisi aina, kun lähtee harjoituksesta kotiin, se olo, että vitsi kun mä en taaskaan osaa, en mä osaa. Pikkuhiljaa sääntynyt motivaatio todellakin vähenee, jos on semmoinen olo. Eli palautteen antaminen, millä tavalla kun harjoitellaan vaikka jotain uutta taitoa, niin aika usein voi tulla se niin kuin epäonnistumisia, sitten tulee se virheiden kautta valmentaminen, älä tee sitä, älä tota. Niin enemmänkin tulisi myös sitä, että saa sen positiivisen palautteen. Eli aina kun ne tekee jotain hyvää, niin huomaa se, anna se tunne, että urheilija on hyvä. Niin silloin tämä pystyvyyden tunne, tarve kokea pystyvyyden tunnetta tyydyttyy. Sen jälkeen sulla on semmoinen urheilija, kun nämä kolme perustunnetta on niin tyydyttynyt, nämä tarpeet, niin sen jälkeen se on sen motivoitunut urheilija, joka on valmis urheilemaan, tekemään sitä ilman mitään sen kummempaa palkintoa edes. Semmoista on helppo valmentaa. Kiitos.